istuu jo. Koska du esittelee itse. No nyt sä voit olla esittelee itse. Se on aika tylsää se esittely. Niin onkin, mutta se kertoo itsestänsä, niin kaikki saa sitten aina tietoa. Mä oon kuullut sen 100 kertaa. Niin, mä oon kuullut sen 1000 kertaa. Mä oon kuullut sen 1000 kertaa jo, mutta mä olen vaan kuuntelee ja katsoo raportteja. Mä voin laittaa tuohon pöydän kulmalle, niin näkyy paremmin. Hei, nimeni on Nao. Olen humanoidirobotti, jonka on rakentanut NASA:n yritys nimeltä Aldebaran. Mukanani tulee ohjelmistoa ja olen täysin ohjelmoitavissa. Olen itsenäinen ja pystyn käyttämään langatonta nettiyhteyttä. Pystyn tunnistamaan kasvoja, vastaamaan kysymyksiin, soittamaan musiikkia, tarttumaan esineisiin ja jopa pelaamaan jalkapalloa. Minulla on yli 3500 sisarusta ympäri maailmaa yliopistoissa ja tutkimuslaitoksissa. Haluatko teknisempiä tietoja? Haluan. Jos kaikki niveleni ja liikkumarattani lasketaan, minulla on 25 vapausastetta. Rinnassani on kaikuluotausjärjestelmä, jonka avulla voin tunnistaa esteet. 2 kameraani tarjoavat minulle suurehkon näkökentän. Niiden ansiosta voin katsoa suoraan eteeni tai jalkoihini, siis joten kompuroisi minne sattuu. 4 mikrofonia eri puolilla päätäni mahdollistavat äänien tulosuunnan tunnistamisen. Ai niin, tosiaan, molemmissa jalkapohjissani on 4 painianturia. Pysyn tasapainossa niiden ja inertiaanturini avulla. LED-valojeni avulla voin ilmaista erilaisia tunteita ja muuta, mitä mielessäni on. Sinä puolestasi voit käyttää kosketustunnistimiani, kuten päässäni esimerkiksi, välittääksesi minulle tietoa. Siinä taisi olla kaikki. Kiitos, kun kuuntelit minua. Sinne se istahti ja nyt se on päällä se sytytysrauta siellä. Muistuttaa muutama minuutin välein, että on rauta päällä. Se voi valvoa sitä tilaa, onko aamulla laitettu valot päälle, onko käyty jääkaapilla. Jos se ei ole, niin siellähän on silloin vanhuksella joku hätä. Lähdetään hälytys omaiselle tai sitten hoitajalle. Helsingin yliopisto tekee nyt apuviittomia, eli ollaan opettamassa sillä apuviittomat niin, että se pystyy kääntämään ne puheeksi.